Tällä jos-lauseella voisimme myös laskea pisteitä. Ja miten se tehdään? Ensimmäiseksi meidän pitää luoda muuttuja. Ja muuttuja on tavallaan lokero tai kuori, jossa on numero tai teksti. Ja tämä numero ja teksti, se voi muuttua, mutta tämä muuttuja on tavallaan tämmöinen, joka säilyy tämän arvon. Ja piste on juuri sellainen. Luodaan tässä muuttuja ja tällä kertaa kaikille hahmoille yhteinen. Eli tätä arvoa tässä muuttujassa voi kuka tai mikä tahansa ohjelman osa lukea. Ja annetaan nimeksi piste. Ja kun meillä on tässä tämä piste muuttuja, niin olemme saaneet tähän taas uusia ohjelmapalasia. Ja tällä kertaa lisää muuttujaan piste arvo 1. Ja koska meillä on tämä piste ja se on rastitettu, niin piste näkyy myös tässä tulostaulussa tai näytössä. Ja katsotaan nyt, mitä tässä tapahtuu. Eli se toimii. Jos haluamme vähentää pisteitä, niin laitamme miinus 1. Jos haluamme nähdä tämän vähän nopeammin, tämän pistemuutoksen, niin lisätään se tähän aiemmin, koska tämä odottaa 2 sekunnin ajan ennen kuin ohjelma jatkuu.